Hyvää päivää kaikki. Olette ehkä saattanut miettiä, mitä se tarkoittaa se Street Magic siinä mun introssa. Ja joo, mä saatan joskus tulla kuvaamaan silloin, että mä oon oikeasti kadulla. Mutta siis mä tarkoitan sillä niinku erillisiä niinku taikatemppuja. Esimerkiksi nyt mä näytän teille yhden. Ja sitten niinku korttitemppuja ja tämmöstä, mitä nyt tulee keksittyä. Mutta aloitetaan tällä. Tää on ihan perusefekti, eli mun kuminauha tässä menee tosta ja tuolta rystysien kohdalta, tuolta ja sitten tästä kämmenen kohdalta, näette. Noin. Ja mä aion vetää sen mun käden läpi. 1, 2, 3. Suoraan teidän silmien edessä. Käden läpi. Tutoriaali, miten te voitte tää tehdä itse. Me aloitetaan sillä setupilla, että sulla on tässä ranteessa kuminauha. Ja voit käyttää no ihan sama. Me kerrotaan. Sulla on ranteessa kuminauha. Sä vedät se tästä peukalon kohdilta. Noin, näette. Pistät kiinni peukalon. Ja otat sen sormien läpi. Niin, että sulla pitäisi olla edessä näin ja takana näin. Otat, mä näytän tähän paremmin. Noin. Yleensä sulla näkyy nää. Ja jos mulla ei ole, nyt mä otan noita kuminauhoja vähän pois. Niin sä näette, että on mun ranteessa on tommonen kuminauha juttu. Tämän takia mulla on nää kuminauhat tässä edessä. Sillä voi peittää ton. Ja kun te haluatte, niin tää siis menee vaan täältä. Te voitte näyttää, että siis te voitte näyttää pelkä kämmenen. Te voitte käyttää myös kuminauhan sijasta peittämiseksi tätä pitkää hihaa. Mutta silloin kannattaa, tai sulla pitäisi olla tää setup jo valmiina ennen kuin sä näytät koko kuminauhan. Ja hommalla on niin, että kun sä vedät tästä kuminauhasta, sillä ei ole mitään merkitystä, mutta heti kun sä pääset peukalolla irti, kun sä vedät, niin se tulee läpi. Tai niinku peukot, kato. Mä en edes koske tähän toisella kädellä. Ja kun sä vedät peukalolla, se tulee tuolta. Hienoa taikaa. Wow. Ja tämä nyt oli tässä pähkinänkuoressa. Minä olin The Sidewalk Artist ja me nähdään ensi kerran. Heippa hei!